Uusi idea tarvitsee usein suuren määrän aktiivisia ihmisiä ja yhteisöjä päästäkseen täysin kukoistamaan. Siksi kutsumme yksityiset kansalaiset, julkisen sektorin, järjestöt ja yritykset eläviin laboratorioihimme, Living Labeihin. Niissä ratkaisemme ongelmia, ennakoimme tulevaisuuden tarpeita ja löydämme yhdessä uusia mahdollisuuksia. Avoimet innovaatioekosysteemit ja kokeiluympäristöt ovat olennainen osa monialaista tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoimintaamme Tampereen ammattikorkeakoulussa. Living Labejä, eläviä laboratorioita, voi olla kaikkialla. Teemme käyttäjälähtöisiä kokeiluja ja kuuntelemme kaikkia oivalluksia. Tampereen Hiedanrannan alue on tarjonnut TAMKin monille tutkimus- ja kehityshankkeille sekä koulutukselle ainutlaatuisen Living Lab-ympäristön. Ruoka kiinnostaa meitä kaikkia. Sen ympärillä riittää kehitettävää ja innostuneita kehittäjiä. Catering Studio toimii Living Labina ruokapalveluiden kehittämistyössä. Olemme mukana myös hankkeissa ja kokeiluissa, joissa kehitetään Särkänniemen elämyspuiston tarjoamia ruokapalveluita ja lähiruuan tarjontaa yhdessä tuhansien elämyspuistossa vierailevien kanssa. Yhdessä saamme Living Labit elämään. Ihmisen potentiaali on rajoittamaton.